Meidän elämää ja arjen turvallisuutta on viime aikoina ravistelleet monet huonot uutiset. Koko maana me eletään hyvin poikkeuksellista aikaa ja suojaudutaan ja varaudutaan tätä viruksen uhkaa vastaan. Meitä on kehotettu tekemään voitavamme ja suurimman osan meidän ihmisten kohdalla se tarkoittaa, että me teemme mahdollisimman vähän. Me ei kohdata toisiamme, me ei mennä työpaikoille, jos se on mahdollista. Ja niillä välttämättömillä asioilla me pyritään välttämään läheistä kontaktia. Ja samalla me toivotaan, että ne, jotka tähän voi vaikuttaa päätöksillään ja työllään, niin suojelisi meitä ja tekisi työtä meidän kaikkien parhaaksi. Me voidaan vaan odottaa, toivoa ja odottaa. Kuitenkin tämän odotuksen keskellä meidän mieli hiipii varmasti paljon huolia, pelkoja ja jopa ahdistusta. Me ollaan huolissamme omasta ja läheistemme hyvinvoinnista. Ja varmasti myös surraan niitä kaikkia huonoja uutisia ja sitä kärsimystä, mitä me nähdään ympäri maailmaa tällä hetkellä. Tämän kaiken keskellä me kaivataan turvaa ja toivoa, niin että me luotetaan tulevaan ja jaksetaan jatkaa eteenpäin tästä epävarmuudestakin huolimatta. Luukkaan evankeliumin mukaan Jeesus sanoi kerran, kuinka hän haluaisi koota Jumalan lapset yhteen, niin kuin kanaemo kokoaa poikaset siipiensä alle. Tämä on tosi lohdullinen kuva meille jokaiselle tässä hetkessä. Se on kuva meistä, Jumalan lähellä, hänen turvissaan, suojelevien siipien alla. Siellä me saadaan olla meidän mielissämme ja ajatuksissamme ja luottaa siihen, että Jumala pitää meistä huolta. Tästä Raamatun kohdasta ja Jeesuksen sanoista on Liina Sandel kirjoittanut kauniin iltavirren. Sen sanoissa pyydetään, että Jumala kätkisi meidät siipiensä suojaan, että hän antaisi meille voimaa armostaan ja antaisi meille rauhaisan yön levon. Ja sitä me saadaan yhdessä tämän virren sanoin pyytää. Lauletaan nyt yhdessä virsi 552. Thank you.